kun voitettiin matsi. Okay. Ei toi olekaan Plesaari. Ei toi ollut Plesarin pesari. Joo. Miten niin? No mä katsoin, että toi Riitailirovi olisi ollut Plesaattiparkki. Niin. Doddy! Doddy! Nyt on parempi mappi. Eikä oisko kummassakin mapissa voitto? Ois aika jees. Mä tarviin vaan nyt Toskaniin, niin mä oon ihan seteillä. Mä en saa semmoista herkkua vielä. En oo nähnyt semmoista herkkua. Ujumaa! Oho, no. Onko sulla Sotkani ammo vielä antaa? Kohta. No mä ei min tossa, niin ei tarvii enää. Ei tarvii. Mulla on jo 14. Se riittää hetkeksi. Mulla on 21. Mulla on 6 peliä. Otetaan nyt vaikka tosta tuli pusket. Tuli yksi liikaa. Joo. Ei osunut muuhun. OK, 27 tästä. Was? Mitä? Tässä tuli third party sitten. Tai sit tuota ampuu third party, et joku muunkin tappamat jotakin 5 kilsan päästä. Mä menen tohon viereen lähelle luuttaa, kun mä tarvii luuttia ja 2 puskia. Sitä siis vielä luutattu. Ei oo luotattu. Tarvii enää vaan vähän hiiliä, niin mä lähden puskeen. Siitähän ne tuli. Mä nyt ota vielä parempaa. Maistuisiko medari sulle? Ei saa koko ajan mä vedän. Hyvä. Meikä tulee sinne päin. Varas siinä on liikkeen. Ja mulla ei oo yhtään raksa. Perkele, kus tossa on toi homma. Mun Sotkani ei ampunut. Täällä on yks Opel Flopper. Joo, huomasin. Tuon Utojon on pammanen. Joo, mä sain siitä Mitä nyt hirveen hyvin tää matchi alkuun on mennyt tähän mennessä, mutta mistä varmaan vielä noustaa. Perkele, kun tuo ei laita sitä grappleriä. Jos tulee Sotkani, niin mä oon onnekas. Mitä helvettiä? Mä voisin mennä kyllä puskeen raivorakeissa. Raimon rakeissa vois lähteä kyllä puskeen. No kiitos kuski.
Tos kuski, kun en muistanut missä mä luutit. Ja kun ne oli metallilla boksattu. Ne oli siinä kohdassa kun mä kuolin niin puuboksissa. Joku on tehnyt vaihtokoon. Pitää laittaa viestejä koko ajan. Mä en jaksa katsoa viestejä koko ajan. Mä pyydän sulle anteeksi. Sitten kun mä lopetan, mä todennäköisesti menen ulkojaille. Joo, näin. Tässä soitan Herman, että mä tuun nyt ulkojaille, voin tulla ehkä vaan. Mä en oo tulos. Nyt sä oot alkanut taas tykkäämään ulkojailla olemista. Tai luistelusta vissiin. No oikeastaan mä en sinne vaan sen takia, koska mä otan semmosen tuen ja sit mä vedän sillä. Se on olla hauskaa vetää semmosella tukihommalla. Mä en tykkää ylipäätään luistelusta. Siis kun mulla ei enää satu jalkoihin se, niin sit se on ihan kivaa. Kun se on ollut vaan se järjestä aina, että se sattuu jalkoihin. Ei se enää satu jalkoihin, niin sit se ei oo niin Mun mielestä se koko homma on järjestä. Meillä kyllä oli niin saakeli liukkaat jäät, niin se on ihan järjestä kyllä. Mut ei se ollut Sehän niin on vaan hyvä, että on liukkaat jäät. Mut se oli semmonen liian liukas jää. Eikä se on niin... Se oli melkein hyvä, mutta huonohan se oli. En edes tiennyt, että se oli teille ulkojaille. En mä kais arvannut, että mä olisin mennyt, mutta mä menin kun oli tylsä. Alkuvaata oli semmonen, että mulla tulee sattuu jalkoihin ja saakille, sitten ei sattuu. Ja mulla on harmaat setikäiset. Ei tarvitse Eikö mitään. niin joo, eilähän mä en edes pelannut hirveesti. En mäkään ollenkaan. Vähän Peetun kanssa vaan sit sen jälkeen, mut sekin oli ihan saakeli pientä aikaa. Mä pelasin sen kanssa vähän aikaa Pillarsia. Sitten mä oon, että mä mennään vaikka ulkojäällä. Mä pyydän sulta anteeksi. Se olisi kiva mennä koululle, mutta kun en mä jaksa ulkojaille mennä niin... Ei kukaan jaksa mennä ihan vaan koululle. Taittaa vähän. 19. No on se silloin aika paljon. Auki. Hei. Tralalala. Hei. Tralalala. Misha, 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 misha. Onko se ok, että mä menen puskeen ja kuolen? No ei se kuole, missä osuus on ok. Onko eli muuten oo? Niin. Jos sä et vaan kuole. No mä en voi luvata mitään. Tälleen sitä mennään puskemaan tohon vaan. Ei mua enää kiinnosta. 80 fightia. Ai. Miau miau ne. Näkä. Eiku. Nakkivene. Nakkivene. Hyvää huomenta Suomi. Ai. Hei, tää oli mun vanha vakkariskin. Ei se ole lupaa käyttää. Mä vaan työnsin sen takaisin boksiin. Mä en ois opettanut mineen, vaikka mulla on 6. Mä en edes huomannut. Mä en ois varmaan mennyt puskeen, jos mulla ei ollut shieldia, mutta eihän mä tajunnut, että mulla ei ollut shieldia, niin totta kai mä menen puskeen. Joo, se on ihan vaittii. Minä puskeen. Lähte karkuun. Mut se oli ehkä virhe, koska se ei kuollu ilmaa. Ajattelin, että tuossa oli ihminen, kun saakeli sähkötolppa. Mä yritän tulla sen, mutta mulla ei mitään momentum poikasta. Vaihtee. Voi penokto nähtee aina karkuun, kun hittaa yhdesti.
Bye. Tässä on 1 viu. Hitattu. Ja mäkin oon aika loviikin. Okei, ne ei tiedä, että sä oot crackerista. Käytetään niitten homma. Tietää. Vedikö sä yhtä hiiliä vaan? Joo. Ei ne tullu nyt vielä puskeen. Tuliko on third party vai pitääkö ne jotain rebuildia vai vassu? Ainakin lipsahti vähän se. Se voi sattua vähän leukaan ton jälkeen. Tähän tuli kyllä aika paljon mukavasti vihua. Joo. Okei, nyt sovitaan vihut kaikista, että mä en oo tässä boksissa. Tässä ei oo ketään, tässä vaan kuuluu tämmösen hiilausääni, mutta mä en oo tässä, okei. Pitää laittaa viestiä koko ajan varmaan. Was! Siis mitä nää on? Vähänkin näkyy mua, niin joku ampuu shotgunilla vaan. Toi Flopper on ihan vammainen. Joo, mä kyllä kräkkäsin sen. Se poraa niin helkkarista. Was! Kiinasta! Te morjesta vaan Temun tehtaalle saakeli, kun ammuttiin sieltä vähän. Joo. Joo. En mä tajannut, että reboottikin on pois. Meillä ei niinku hyvin mene, mutta... Joo, tää peli ei oo ikinä mennyt hyvin. Tätä matsia. Kyllä, että mä voisin chillat tässä koko niinku matsi. Jos vaan Stormi aina pulla. Niin. Se ei oikein oo mahdollista. Niin se toinen mappi on kyllä meidän juttu. Eikä siinä on paljon mennyt paljon paremmin. En mä kyllä tämmöisistä tilanteessa olla. Mun luutit. Mä olin jo hetken ajatellut, että mähän kohta pääsen peliin. Kaikki on hyvin. Rebootti disablet. Juu. En ainakaan mennyt sinne, minne pippori kasvaa, mutta... Pandake! Pippori kasvaa. Oisko... Tai ei ehkä ehkä niin paljon menetetty nyt enää. Tuossa on sieltä jousi. Eikö se olla sieltä? Mä saan pandake ja 1 mini. Juu, mä vedän. Tää rellu on kusina. Miksi ne heitti mammutin veksi? Tää rellu ihan kusina. Saakeli. Oh! Mikä sniperi tuo on? Ei tommoista sniperia oo mun. Eikö aina heavy sniperi on pelissä? Ai se vihua vielä. Miksi? Joo. Mä vielä selviin tästä, niin mä oon onnekas. Varottakaa. Joo, kiitos. Mä otan ton. Mene. Sun pitää lähteä. Niin pitääkin. Pädi. Se on riski, mutta pakko ottaa. Sen talon päälle. Ei. Koska se ei ollut alueella. Mä otan nyt pikku hapea ja otan yhden pandaken nassu ja sitten reloadaan aseen. Koska mä oon silloin tässä. Ainakin vielä. Toiseksi. Top 4. Top 4 sille. 1 duo. 1 duo. Oh shit. Okei, tää on solo. Me voitais me tiimaa tän kans vaan.
Hei, kaikki on sooloi, kaikki on sooloi. Tähän näyttää hyvältä. Ainakin vielä. Wait a minute. Tää on mahdollinen vielä. Vähän vaan pelottamisen se vihua. Tonne sä tapoit kerran. Missä se vikaa? Kolmas vihua. Mä oon katsonut, että se ei nyt tuolle ala poraamaan, sit mä kuolen. Se on yksi tapa, miten mä en halua. Mä laitan sulle alueelle merkin. Ehkä vörttiin kohta. Se kuulee stormi, toi kuulee stormi. Ei kuulu, jes. Yksi. Ja siinähän se on. Sillä on metallia. Yes! Hei, älä mennä. Let's go. Ethän se ollut kohan kuin vain 5 HP. Ei mä ollutkaan 5 HP vähän aikaa sitten. Vaara. Ei vähän laaneet. Let's go. Mikä rankki? No varmaan platta 3. No ei ees. 95%. Ihan tylsä peli.